Lolme täällä Patriassa haluttais vähän myydä panssariajoneuvoja Ugandaan, mutta vittu kun sinne on myyntikielto. Moro, olen hämärä bisnesmies, antakaa mulle myyntilupa niin voin käydä hissukseen kauppailemassa aseita Ugandaan. Ok, otappa siitä poika vähän esitteitä matkaan. Ei solmita virallista konsulttisopimusta nyt, että tää asia pysyy paremmin salassa. Ok. Morjens. Hallo! Lolostakkee vähän panssariajoneuvoja. Come on, it's time to party! Ok, missä on bileet? Hotel Kampala. Nonniin, eiköhän sitten mennä. Beautiful girls. Nice bums. Noniin, täällähän on huumeita ja naisia kaikkea mitä kaltaiseni hämärä liikemies tarvitsee. Action is coming. No hälä muuta sano ystävä hyvä. Ambush. Mitä? Deadly commandos. No voi ihan vittu. He knows the way. Suomalaismies kuollut hämärissä olosuhteissa ugandalaisessa hotellissa. Mies oli maassa markkinoimassa Patrian panssariajoneuvoja. Virallista konsulttisopimusta ei ollut ja Ugandan ei saa aseita myydä. Mitä sanoo Patrian mies? Lol, se oli vahinko. Mitä? Virhearvio tapahtui meillä lol hupsista keikkaa. Mitä vittua? Onhan tää ihan vitun hämärä homma. Lol, joku meiltä oli antanut miehelle luvan markkinoida paskeja Ugandassa, vaikka ei olisi saanut. Hups, ei kuulu meidän toimintastrategiaan tuollainen. En nyt kuule ihan niele tollasta. Mikä vitun vahinko tuollainen muka on? Miten tällaista voi sattua? Asiasta uutisoinut ugandalainen toimittajakin on kaapattu. Suomalaismiehen kuolemaa tutkitaan Ugandassa nyt henkirikosena. Ja miten tähän asiaan liittyy suomalainen ex-ministeri, joka oli miehen matkaseurueessa ja väittää olensa Ugandassa muilla asioilla? Jonkun pitäisi tehdä koko vitun sotkusta leffa. Itse ainakin kävisin teatterissa katsomassa. Another commando on the move! Expect the unexpectable! I prefer men.